Jumalan rauhaa ja oikein hyvää sunnuntaipäivää teille kaikille. Mukava, että olette tulleet. Mä tuossa hetki sitten kattelin vähän taakse, että hetkinen, missä meidän immeiset on, mutta siellähän te olette. Tervetuloa vaan kaikille. Tehdäänpä sillä tavalla, että aloitetaan tämä tilaisuus laululla. Ja laulun numero on 563. Ensin ajattelin lukea teille täältä näitä tulevia tilaisuuksia, eli viikko 43. Tiistaina siellä on rukousilta. Keskiviikkona on lähetysilta, eli silloin kirjoitellaan kortteja vainotuille. Siellä on myöskin kahvitarjoilu silloin illan aikana. Torstaina on rukoustunti normaaliin tapaan 12-13. Ja torstai-iltana kello 18 on sitten Israel-ilta. Perjantaina on lastenkerho täällä sitten edelleen jatkuu. Lapsia on paljon, kiitos Herralle. Anteeksi. Niin kuin nyt on semmoinen juttu, kun on syysloma, niin lapsetkin on lomalla. Joo, kyllä. Ja sitten ensi sunnuntaina on laulujen ilta kello 16. Ja oliko niin, että se on Johanneksen vastuulla ensi. No niin, sitten saatte laulaa yhteislauluja oikein urakalla. Tai saatte, toivottavasti minäkin nyt olen paikalla, haluaisin olla. Hyvä. Siinä tuli ilmoitukset ensi viikolle. Ja tänä aamuna, kun olen ajatellut kaikkia tätä, mitä maailmassa on meneillään, tapahtuu kaikenlaisia juttuja. On Israelissa sotaa, on Ukrainassa sotaa, on kaiken näköistä. Mä selailin psalmeja. Ja mä en oikeastaan ikänä ennen ajatellut tätäkään psalmia, kun mä luin, mutta kuinka totta ja kuinka asiaa tämäkin psalmi pitää sisällään. Psalmi 115. Mä luen sen teille. En paljon selittele. Israel, luota Herraan. Älä meille, Herra, älä meille, vaan omalle nimellesi anna kunnia, armosi ja uskollisuutesi tähden. Miksi kansat saisivat sanoa, missä on heidän Jumalansa? Meidän Jumalamme on taivaassa.
Kaiken, mitä hän tahtoo, hän tekee. Kansojen jumalat ovat hopeaa ja kultaa, ihmiskätten tekoa. Niillä on suu, mutta ne eivät puhu. Silmät, mutta ne eivät näe. Niillä on korvat, mutta ne eivät kuule. Nenä, mutta hajua ne eivät tunne. Niiden kädet eivät koskettele. Niiden jalat eivät astu. Eikä niiden kurkusta tule ääntä. Niiden kaltaisiksi tulevat niiden tekijät ja kaikki, jotka niihin luottavat. Israel, luota Herraan. Hän on sinun apusi ja kilpesi. Aaronin suku, luota Herraan. Hän on sinun apusi ja kilpesi. Te, jotka Herraa pelkäätte, luottakaa Herraan. Hän on teidän apunne ja kilpenne. Herra muistaa meitä ja siunaa. Hän siunaa Israelin sukua, hän siunaa Aaronin sukua. Herra siunaa niitä, jotka häntä pelkäävät, niin pieniä kuin suuriakin. Herra lisätköön teitä, teitä ja teidän lapsianne. Te olette Herran siunaamia, hänen, joka on tehnyt taivaan ja maan. Taivas on Herran taivas, mutta maan hän on antanut ihmisille. Eivät kuolleet ylistä Herraa, ei kukaan hiljaisuuteen laskeutuneista, mutta me siunaamme Herraa nyt ja ikuisesti. Halleluja. Musta tämä oli jotenkin ihana juuri siinä, että nykypäivänä ihmisillä on niitä jumalia käsin tehtyjä tai ei käsilläkään tehtyjä aina. Me voidaan palvoa rahaa ja muutakin semmoista näkymätöntä, mutta kuinka monilla on ihan konkreettisia käsillä tehtyjäkin jumalia. Unohdetaan elävä Jumala. Toivottavasti kukaan ei muutu sen palvomansa Jumalan kaltaiseksi. Ja kuitenkin sitten täällä sanotaan täällä jakeessa 12. Herra muistaa meitä ja siunaa. Ajatelkaa, että suuri, kaikkivaltias taivaan Jumala muistaa meitä ja hän siunaa. Kuinka ihana on turvata Jumalaan, joka muistaa, tietää, näkee, kuulee, vastaa. Hän tekee juuri kaikkea sitä, mitä nämä käsin tehdyt jumalat eivät pysty. Hän on kaikkivaltias. Rukoillaan yhdessä tässä vielä. Rakas taivaan Isä, kiitos tästä päivästä, jonka sä oot meille antanut. Kiitos Herra siitä, että me saamme kokoontua tänne yhteen kuulemaan sinun sanasi. Herra, kuulemaan, kun sinä pyhä henkesi kautta puhut meille jokaiselle. Kiitos Herra, että sinulla on asiaa meille jokaiselle. Sä haluat pyhän henkesi kautta meitä ohjata ja johdattaa. Ja Herra, me saadaan luottaa ja turvata sinuun tänäkin päivänä. Kaiken tämän maailman melskeen ja myllerryksen keskellä, Isä, me saadaan luottaa ja tietää, että sinä olet kaikkivaltias Jumala. Sinä näet, kuulet ja tiedät kaiken. Ja sinä vastaat ajallasi meidän rukouksiimme. Herra, siunaa tämä päivä nimessäsi. Aamen. Sitten lauletaan seuraavaksi parikin laulua. Kerätään kolehti tämän näiden laulujen aikana. Ja ottakaapas sieltä laulun aikakirjasta esille. Ensin numero 74 ja sitten numero 32. Ja näiden laulujen jälkeen sitten tuo Peuraniemen Jouni saa tulla jakamaan meille sanastaan sen, mitä Herra on hänelle antanut. Silmille sinua varaa,
Otetaan sitten se toinen laulu, numero 32. Minut itseni kahleista irroita, Herra. Shalom. Hyvä katsella näin meitä, kun meitä on näinkin. Olemme päässeet kaikesta vastustuksesta huolimatta niin tänne paikalle. Paikalle, jossa Kristuksen läsnäolo, Pyhän Hengen läsnäolo on tosiasia. Ja olemme varmaan päässeet myöskin semmoiseen turvalliseen tilaan, mikä niin on nykyään tärkeää. Mä ajattelen tässä tilanteessa, missä me olemme ja missä Raijakin nyt jo tuossa rukoili. Me olemme semmoisella paikalla, me kristityt, Jeesuksen seuraajat,
että tämä on aivan ihmeellistä ja semmoista, mihinkä nyt olisi odottanut, että me joudutaan tai päästään. Mutta rukoillaan vielä hetken. Kiitos Jeesus, että saamme olla koolla tässä näin. Kiitos, että sinulla on meille asiaa. Kiitos, että sinulla Jeesus on meille sanoma. Herra, avaa meidän sydämemme ja korvamme kuulemaan se sinun sanomasi, mikä meille. Poista kaikki se, mikä häiritsee. Anna meidän hiljentyä sun sanomasi ääreen. Mä sain tuossa veljeltä sanoman tuossa, kun tähän valmistaudun, että Jumala on valmistanut tämän meille, ja kiitos siitä hänelle, soinnun, joka on arpisten käsien kautta valmistettu meille. Arpisten käsien kautta. Se on jotakin niin suurenmoista ja ihmeellistä, että sitä ei pieni ihminen paljonkaan sitä tajua, mutta jotakin me olemme päässeet tajuamaan. Ja tässä yhdessä ollessamme me toivon mukaan tajuamme vielä ja ymmärrämme, henki meille kertoo, mitä lisää tästä Jeesuksen ilmestymisen kautta, mitä meidän sydämelle on tärkeää itse kullekin. Kun sain tämän tehtävän, niin siitä on jonkin verran aikaa, niin mä sain seuraavana yönä sain aiheen tälle mun puheenvuorolleni. Se on aika ihmeellistä, että näin käy, mutta niin tuli vaan. Ja se tuli hyvin vahvasti ja se puhuu aiheesta ja asiasta, joka puhuu rakentamisesta. Tämä voi olla vähän tylsä aihe, että koolla ollessamme me puhumme rakentamisesta. Jaamme, mitä se rakentaminen oikein on, meidän yhteinen rakentaminen. Ja tämä ei ole mikään, me ei käy jaa jakelta tätä puhettani, vaan mä haluan avata tätä, että mitä tämä rakentaminen minun kohdallani ja meidän kaikkien kohdalla on, kun me saamme olla seurakunnan jäseniä. Ja kiitos Jumalalle. Mä uskon ja toivon, että jokainen on päässyt uskon ja kasteen kautta seurakunnan jäsenyyteen. Ja se tarkoittaa sitä, että mä oon rakentaja. Meidän pastorimme, oliko se ihan ensimmäisiä saarnoja puheenvuoroja, kun hän sanoi näin tällä tavalla, joka jäi mieleen, että me jokainen olemme työntekijöitä. Jeesuksen seuraajina me olemme jokainen työntekijöitä. Ja se kuulosti hyvältä mun korvalle, sillä helposti niin kuin ajatellaan, että hei, että se työntekijä on se, joka saa palkkaa. Niin mä olen tottunut monta kertaa näin ajattelemaan. Eihän se näin ole. Meidät on kutsuttu todella niin, että meidät on istutettu seurakuntaruumiiseen, Kristusruumiiseen. Ja me olemme näin, sitä kautta me olemme kutsuttu rakentamiseen. Ja mulla on tämmöinen kirjanen. Ja me tästä haluan puhua meille. Tässä lukee silta lähellesi. Ja tämä on joten minun sydämeni niin vallannut ja ajatukseni ja kaikki, kun olen tätä miettinyt, että mitä se minun kohdallani merkitsee, kun nyt on kutsutti rakentamaan siltaa toisen luo. Ja tästä haluan jakaa. Toivon mukaan, että se meille saa kirkastua
niin kuin mä ajattelen näin, miten se mulle kirkastui näissä yöllisissä pähkäilyssä ja rukouksissa. Eikö näin? Me olemme kutsuttu rakentamaan siltaa toisen luo. Ja se onkin se kysymys meidän kohdallamme, että saahan se olla minun ja sinun kohdallasi, että mä ymmärrän tämän, että mihin minut on kutsuttu seurakuntaan, palvelutehtävään, rakentamaan siltaa yksinkertaisesti sanottuna. Ja mulla tuli Nehemian kirja, kun mä mietin tätä asiaa, niin Vanhassa testamentissa Nehemian kirja. Ja tästä on vajaa 10 vuotta, tästä on Tommi Suompää puhunut, ihan jaen jakeelta käynyt tätä Nehemian kirjaa läpi. Kuka muistaa? Muistaako joku, joka? Joo. Ja minäkin vähän kuuntelin tuon sen ensimmäisen levyn, että tätä on käyty jaen jakeelta ja tämä, uskoisin, että monille on tämä tuttu asia. Mitä se merkitsi siinä? Tuossa perjantaina oli täällä kerho, ja oli lapsia 14 ja meitä aikuisia oli monta. Ja siinä kun sitä ajattelin sitä meidän kerhoa täällä, oli todella hyvä ilmapiiri ja oli todella... Se taas toi tähän minulle tähän rakentamisen näkökulmaa ihan uudella tavalla. Kun se, että rakentaminen, meidän tämä yhteinen rakentaminen, teillä on varmasti tuttu monilla se, että kun me saamme täällä puuhastella vaikka näiden seinien sisäpuolella, niin kuinka se meitä yhdistää? Kuinka se meitä rakentaa, meitä itse kutakin? Meillä on täällä hyvä olla. Ja vaikkakin tiedostamme, että vihollinen ei tästä tykkää. Ja kuinka kun se me saamme rakentaa, niin kuinka se meitä vie sitten tämän seinien ulkopuolelle. Muistan semmoisen laulun, että ihan pienenä minä jo opin semmoisen laulun, kun pienet rakentajat me tiileen liitämme, temppelihin, mitä maailma ei näe. Jeesus on... Kun on kanssamme, joka päivä nousee se, kaikki isän lapset yhdistää. Ja tämä lastenlaulu jo se kertoo, mitä se on. Opimme jo pienää sen, että kun me saamme seurakunnana olla siinä jäsenenä, touhuta siinä, niin se yhdistää meitä. Onhan teillä kokemusta? Kuka voi vaikka peukuttaa tälle, että kyllä se näin on. Kyllä. Kyllä ja... Ja otetaan avataan tämä Nehemian kirja. Niin mä ajattelin, että tämä Nehemian kirjan kautta sitten johdataan meitä tähän päivään, tähän rakentamiseen, mitä se meillä nyt on ja mitä se silloin oli. Nehemian kirja, 1. luku. Ja tässä otsakeen, että Nehemia saa sanoman Jerusalemista, ja kuuluu näin. Nehemian Hakkalian pojan kertomus. 20. vuotena Kislev-kuussa, kun olin Suusanin linnassa, tuli Hanani eräs veljestäni ja muita miehiä Juudasta. Minä kysyin heiltä Jerusalemista ja jäljellä olevista juutalaisista, jotka olivat palanneet vankeudesta. He sanoivat minulle, ne vankeudesta palanneet, jotka asuvat siinä maakunnassa, ovat suuressa kurjuudessa ja häväistyinä. Myös Jerusalemin muurit on hajotettu ja sen portit poltettu. Ja sanoin. Tämän kuultuani minä istuin monta päivää itkien ja murehtien. Minä paastosin ja rukoilin taivaan Jumalan edessä. Aatelkaapa. Nehemiahan eli sitä aikaa noin 446 ennen Kristusta.
Ensinhän israelaiset joutuivat tottelemattomuuden tähden Baabeliin ja sitten muuttui. Hallintavalta tuli Persia. Tuskin Nehemia oli asu koskaan siellä Israelissa, mutta hän sai kuulla uutisia, mitä Jerusalemissa mitä kuuluu. Häntä kiinnosti se. Ja sitten kun hän kuuli semmoisia ikäviä uutisia, niin mitä oli? Mitä se vaikutti Nehemiaan? Se osoitti ainakin sen, että hän oli hurskas mies. Hän rukoili Jumalaa ja oli varmaan sydämessä se koti, se Jerusalemin ne muurit ja temppeli ja niin. Ja minua puhuttelee se, että ajatelkaa, hän käy rukoukseen ja monta päivää. Hän oli rukouksessa paastossa monta päivää. Sitä ajattelee niin itse omalla kohdalla, niin se olisi niin kuin murhetta varmaan on ja saa huonoja asioita kuulla. Mutta mitä se vaikutti Nehemiaan? Istuin monta päivää itkien ja murehtia. Minä paastosin ja rukoili taivaan Jumala edessä. Sitä vaan niin kuin ajattelee ja kysyy, että miten meidän kohdallamme. Ja kun mä ajattelen tätä, että olemme kuitenkin haavoitettujen käsien osallisuudessa. Kädet, Kristuksen kädet, jotka on haavoitettu meidän tähtemme. Ja sitä vaan tässä vielä nyt tässä näin, että saahan sinulla, sinä rakas kuulija, olla niin sun kohdalle totta, että sä oot saanut lyökäisesti antaa elämäsi Jeesukselle, saada synnit anteeksi, saada pyhä henki ja päästä hänen opetuslapseuteen ja olla matkalla taivaan kotiin ja päästä seurakuntayhteyteen ja päästä siihen rakentamiseen ja kokemaan sitä yhteyttä, mitä me täällä veljet ja sisaret saamme sitten kokea. Ja sitä, mitä Nehemia sai sitten kuulla ja mihin se johti Nehemian, siis siihen rukoukseen, paastoon, hän itki, hänellä oli tosi murhetta, niin se johti siihen, niin kuin se tulisi johtaa meidän jokaisen kohdalla. Se johti rukoukseen. Se johti rukoukseen. Ja kun se johtaa rukoukseen, se myöskin. Tätä minä haluan niin kuin ajatella itsellenkin kohdalla aina. Että kun sanoma, mikä minä saan osakseni, milloin Jumala mistäkin asiasta, se johtaa rukoukseen, mutta se johtaa myöskin tekoihin. Ja niin se johti tuota Nehemian kohdalla. Ja hän oli siellä melkoinen, voisiko sanoa Jumalan ase siellä kuninkaan hovissa. Hän oli juoman laskija. Eräs arveli, että se voi merkitä, että hän on niin kuin pääministeri. Hän oli lähin kuningasta ja hänelle luotettiin kaikki. Hänellä oli vaikutusvaltaa. Ja hän sitten alkaa puhuttelemaan kuningasta ja pyysi kuningasta pyytäen, että mä oon saanut tämmöistä sanomaa ja minun sydämeni on sen kaltaisesti, minun on tarve päästä Jerusalemiin. Hän rukoili kuningasta ja Nehemian elämä siellä hovissa oli sen kaltaista, että se syntyi tämä yhteys tähän kuninkaaseen niin, että kuningas, että jees, kyllä, sä voit lähteä. Ja kuningas varusti Nehemiaa sitten liikenteeseen. Ja sitten luvussa 2.
jakeessa 5, niin kuin sanoin, lähetä minut Juudaan rakentamaan uudelleen kaupunkia. Siis Nehemia puhuttelee kuningasta ja kuningas pääsi. Ja sitten jakeessa 8, Jumala, siis Nehemia antoi, sai kaiken kuninkaalta, koska Jumalan käsi oli Nehemia yllä. Se on ihmeellistä. Mä oon lukenut nyt viime aikoina TV7:n historiaa. Miten se syntyi? Ja miten Jumala 20 vuoden aikana aivan ihmeiden kautta TV7 tänä päivänä, mitä se on. Se oli niin kuin ihmeiden keskellä. Ihan tuli rahat, kaikki tuli vaan niin kuin ihmeen kautta. Ja juuri se, että kun lähdin ja sain olla lähellä Jumalaa, Jumalan käsi oli päälläni siinä jakeessa 18. Ja se teki tämän. Sitten Nehemia pääsee Jerusalemiin. Ja hän tutkii sitten, miten on asia. Tarkasti muurin. Jakeessa 13 luku 2. Minä lähdin yöllä. Tarkastelin Jerusalemin hajotettua muureja ja sen poltettuja portteja. Ja kun Nehemia näki rakentaja, lahjoltaan rakentaja näki, miten asia on, niin mihin se johti? Se johti siihen, että hän kokosi ystävät siihen ja sanoi, ryhtykäämme rakentamaan muuria, piste. Se oli siinä. Siis tuli Jumalalta tehtävä, lähdettiin tehtävän äärelle ja toettiin, että homma on tällä mallilla ja nyt se vaatii sitä ja sitä. Alkakaamme rakentamaan muuria. Ja kun näin sai olla, jakeessa 20, niin minä vastasin heille rohkaisuksi näille rakentajatovereille. Jumala antaa meille menestystä. Ja niin se oli TV7 kohdalla ja niin se on. Niin se, mä ajattelin, että tätäkin meidän huonetta, niin se oli, kun saatiin Jumalalta tehtävä. Ja me ruvettiin rakentamaan, se toi menestystä. Ja nyt me saamme olla tässä niin kuin ihmettelemässä Jumalan tätä tekoja ihmisten kautta, tavallisten ihmisten kautta. Ja tällä tavalla. Sitten vielä luvussa 3, mennään lukuun 3, niin se on mielenkiintoista, vaikka onko se niin uutta meille, niin siinä sanotaan jakeessa 1. Ylipappi Eliasib ja hänen pappisveljensä nousivat ja rakensivat lammasportin, he pyhittivät sen ja asettivat ovet paikalle. Ylipappi, siis papisto, sai tehtäväkseen lammasportin rakentamisen. Sehän kuului heille. Sehän oli heidän niin kuin asiana, koska he hoiti sitä uhripalvelusta, niin ne lampaat, hoiti niitä lampaita sen lammasportin kautta siihen uhripalveluun. Ja se niin kuin puhuu mulle, että hetinen, papisto, asetettu siihen tehtävään, totta kai. Ja juuri tämä, että jokainen, kun on kutsuttu palvelutehtävään, saa palvelupaikan juuri armolahjojensa mukaisen palvelupaikan.
Juuri minkä Jumala tietää ja näkee ja antaa lahjoja, ihminen saa niin kuin silloin juuri sen sopivan paikan. Ja siinä sitten, siinä rakentamisen hommassa, kun sitä selailee tätä kolmatta lukua, ja siitä eteenpäin, niin voidaan nähdä kukin suku sai paikan palvella tietyllä kohtaa. Ja sillä tavalla se lähti se homma, koska jokainen Jerusalemin asukkaat saivat juuri sen heille sopivan homman. Ja silloinhan se menestyy se palvelutehtävä, eikö vaan? Ja vielä, kun ajattelen luvussa 4, sen verran vielä, ennen kuin menemme tämän uuden liiton puolelle. Erikoista siinä vai onko se mitenkään erikoista? Jakeessa 11 ja 12, luku 4, jakeessa 11 ja 12. Sen rakentaessa muuria, taakkojen ja kuormien kantajat tekivät toisella kädellä työtä ja toisessa he pitivät asetta. Työkalu, joka muurauslaasti, on toisessa kädessä ja toisessa kädessä on ase. Vaikka miekka, hengen miekka, näinkin voi ajatella. Et se kuvasti sitä, että kun he menivät, he saivat tehtävän tulla tähän pyhä paikka, jota vihataan. Niin kuin näemme ja koemme, kun uutisvälineitä seuraamme, niin me ymmärrämme, kuinka vihattu on esimerkiksi Jerusalem. Kun vihollinen vihaa sitä, että se on pystyssä. Ja siitä omaisuuskansa rakentaa sitä valtakuntaa siellä. Sitä. Niin se on niin kuin tänään ja niin se on niin kuin silloin, oli juuri silloin niin. Ja eräs sanookin, että hän uskoo, että Raamattu on totta, niin kuin tätä päivää ja silloin. Hän uskoo, että Raamattu on totta joka sana. Ei tarvitse muuta ajatella kuin Israel, Jumala omaisuuskansa. Se todistaa meille, itse kullekin meille ja monille muillekin, että Raamattu on totta. Kun selailemme Raamattua ilmestyskirjaa näin. Tämä saako meitä rohkaista, mutta myöskin rukoilemaan. Mutta työ eteeni vastustuksesta huolimatta, vaikka siellä oli vihollisjoukot ympärillä. Ja oli näin niin kuin tuttua hommaa. No nyt, mennäänpä Uuden liiton puolelle, niin kuin me. Me nyt tässä, vuodet 2023. Mitä me voimme oppia, mitä me voimme ymmärtää? Me tässä, mitä silloin Nehemian aikana. Otetaan vaikka tuo heti, joka aina tulee, yksinkertainen juttu, 1 Korintolaiskirje 12 luku. 12:27. Yksi ruumis, monta jäsentä. Mie en käy tätä nyt jakeelta, ei ole aikaa, mutta yksi ruumis. Niin kuin sanoin siitä, että olethan istutettu jaloöljypuuhun, viinipuuhun, muiden kanssa ja saanut tehtävän. Ja siinä sitten saat armolahjan. Ja kun on monta jäsentä, niin se tuo semmoisen ihmeellisen tosiasian. Tämä on aina saanut sen kokea, että kun me täällä olemme yhdessä, talkoilemme, teemme. Nyt ajattelin sitä vaikka sitä lasten perjantai-illan kerhoa. Niin se yhdistää. Se tuo lähelle meitä. Se tuo meitä tutuksi. Ja eikö ole kiinnostavaa ja suuren moista, että me saamme
tulla yhä vaan niin kuin tutummaksi ja tutummaksi, niin jolloin se rikastuttaa ja se tuo tämmöistä, että hei, että ne minunkin kysymykset, vaikka ne ahdistukset, ongelmat ja kaikki mitä on, niin ei se ole vain yksin minulla, vaan se on meillä kaikilla. Ja se meitä yhdistää. Me voimme kantaa toistemme kuormia. Ja nyt kun mä ajattelen meitä, siis tässä kun mä ajattelen, mitä tässä jakaa, niin sitä yöllisissä rukouksissa ja ajatuksissa, miten valmistaudun, niin mä ajattelin, että kuinka nyt mä puhuisin, niin kuin Jumala on niin kuin uskon puhunut minulle, niin kuinka mä voisin jakaa meille tätä asiaa sillä tavalla. Koska ihan tosi asia on, että seurakunnat nukkuu. Kaikki seurakunnat nukkuu. Ja takavuosina, mitä tuli porukkaa, kasvoi seurakunnat fyysisesti. Mutta mä uskon, että ne kasvoi myös henkisesti, joka johtaa siihen, että me on fyysinenkin kasvu sitten tuo. Mutta nyt me olemme semmoisessa tosiasiassa, että hei, mitä tämä on? Miten meitä on vähemmän taakankantajina? Entiset hommat pitäisi jaksaa sillä porukalla siitä, mitä silloin oli. Miten me nyt jaksamme niitä tehtäviä? Mitä tämä on? Herra, auta. Ja se, mitä mä sanon, niin mä tahtoisin jakaa. Ensinnäkin, niin kuin tuossa kävi Nehemian kirjassa, jokainen on työntekijä omalla paikallaan muurin aukossa armolahjoillaan. Ja niin kuin sanoin, väärä ajatus on se, että esimerkiksi paimenisto täällä, työntekijä, pastori tai joku tietyt, niin kuin hoitaa nämä hommat. Mutta me voimme olla niin kuin sellaisia vapaamatkustajia, kun tämmöistäkin on meidän keskuudessa. Se hiipii mullekin, että jaa, että kun mä nyt on näin vanha jo ja vähän vaivainen ja sillä, ei kai mun tarvitse. Tämmöistä se on siinä päivittäisessä. Jaksaminen vaihtelee. Mutta se on väärä ajatus. Mekin muistan aikanaan palvelutehtävissä joskus kauan sitten. Mä tiedän puhua kokemuksesta, että tämmöisissä kokemuksissa me on ollut monta kymmentä vuotta. Ja se puhuu siitä, että vihollinen on asialla. Jopa niin paljon saattaa, että moni jää pois. Jättää sen paikkansa. Ajatella, että siinä muurin aukolla, kun Nehemia niitä varusti niitä porukkaa siihen, miten olisi käynyt, jos olisi porukat lähtenyt syystä tai toisesta jättänyt paikkansa. Ei siinä olisi ollut kukaan, joka olisi täyttänyt sitä paikkaa. Näin se on vaan. Ja se on suru Kristin ruumiissa. Tätä mä haluan painottaa. Seurakunta ei ole mikään avustaja tietenkään, vaan jokainen on palvelupaikalla. Ja jokainen on saanut, mä lähdin lauttaa tämä, työkalupakkinsa. Jokaisella on oma työkalupakkinsa, vaan Jumala ja sinä tiedät, mitä siinä työkalupakissa on. Mutta mä haluan niin kuin huutaa oikein sen, että ymmärrä, mitä sun työkalupakissa on. Ja palvele niillä työkaluilla seurakuntaa. Ja haluaisin huutaa sen niin ääneen se, että se näin on. Ja mä tiedän sen kokemuksen, että työkalupakki saattaa jäädä hyvin huonolle käytölle. Ja siitä vihollinen iloitsee. Ja kun mä ajattelen tätä nyt tässä,
Ajattelen tätä meidän palvelupaikkaa täällä. Mä kysyn ihan näin, pane käsi sydämelle. Onhan sinulla palvelupaikka, palvelutehtävää tässä seurakunnassa? Te voitte peukuttaa tai sanoa sydämessään. Jos ei ole, niin voi voi. Ota yhteys pastori paimenistoon. Voi voi. Sillä vihollinen tästä kyllä tykkää. Ota yhteys, jos ei ole palvelupaikka. Jokaisella tulisi olla. Sillä siinä, se vaan on näin, että minä olen kokenut sen. Että jos mulla ole palvelupaikkaa, minä kärsin. Minä kärsin. Ja minun hengellinen rakentuminen kärsii. Ja se on, tulee niin kuin näin. Se. Niin kuin alaspäin menoa. Mutta kun se saamme palvelupaikalla niin olla, palvella näillä armolahjoilla, niin näillä tällä työkalupakilla. Ai kuinka se siunaa ja rakentaa. No mä koen, että jo, mulla on monta kertaa ollut näin, tämmöisiäkin, että voiko mä toivoisin, että jokaisella meillä oikein tulla semmoinen, mikä euforia tulee, olo semmoinen, että kiitos Jumalalle. Se, mitä se mun paikkani ja tehtäväni on, se ei ole kyllä minusta itsestäni, se on ihmettä. Ja ihmeiden keskellä, niin kuin TV7 ja Nehemia siellä, hän on ihmeiden alla koko aika, kun he antautuivat Jumalan käyttöön. Ja sitten mä ajattelen tässä loppua kohden, kun näin. Mä vedän tämän ajatuksen, tämän palvelupaikan. Nämä armolahjat tähän näin. Jotenkin mä olen jotenkin tullut näin, että onko se tässä? Se voi olla, että se ei, mä en sitä ole tiennyt, että kaikki on tienneet. Silta lähellesi. Mä olen lähetysjärjestössä töissä joskus. Me ollaan pähkätty sitä, että kuinka evankelioida kotimaata, kuinka evankelioida ulkomaita. Monta kertaa jotenkin näissä opetuksissa tai julistuksissa jotenkin jäänyt niin kuin paitsi tämä, että mikä se on minun palvelutehtävä ja mikä se on se minun kristittynä oleminen tehtävä. Se on rakentamista siltaa toisen luo. Siis se on rakentamista sinä ja minä. Se on alinomaista rakentamista toisen luo. Pistä. Se on, mä en tiedä, tästä voisimme jakaa ja pähkäillä ja keskustella, että mitä se kunkin kohdalla merkitsee. Mutta se vain tekee sen, että minä joudun, kun näin on kutsuttu tähän hommaan rakastamaan, ajattelemaan sitä lähellä olevaa. Mä pähkään ja mietin päivittäin, että kun naimisissa, että kuinka mä kun aamulla herään, kuinka mä voisin, kuinka että Jumala auta, anna minun olla niin kuin niiden käsien alla, haavoitettujen käsien alla, Jumalan rakkauden kosketuksessa, että kun mä lähestyn siljaa, että mä voisin olla rakentamassa. Itseäni toisen luo. Tässä sanotaan tässä siltarakentamishommassa. Rakennetaan siltaa katseista, kosketuksista, sanoista, jossakin keskivaiheella me kohtaamme. Eikö tässä ole perheen keskellä läksyä meille ja sanoma? Mieti, rukoile. Kuinka rakennan siltaa puolison, lasten, sukulaisten, kaikkia, missä me liikummekin. Jumala sen tekee se ihmeen meidän kautta. Se ei itsekäs, se mitä me olemme, syntisiä, vaivaisia. Ja mutta kun Jumala ottaa, vaikuttaa, niin mä voin olla ihminen puolisolleni,
ihminen ihmiselleni. Ja voi olla niin kuin se laupian Samarian lailla sen, miten hän liikkuu ja miten hän armahti. Miten ystävystyä naapurin kanssa? Miten rakentaa siltaa naapuriin? Miten rakentaa siltaa siihen erottuun vihamieheen? Ja nyt mennään semmoiselle alueelle, että teillä on kokemusta. Mutta mitä sitten, kun käy niin, että käykin siinä ihmissuhteessa, että minä puran sen sillan, mitä mä oon rakentanut, ja poltan sen sillan. Ja mä istun sitten tuhkien keskellä ja itken. Miten minä näin? Miten ihmes, kuinka mä näin tein? Minä onneton. Mutta siihen kristittyjä sillä kokemuksella, mitä meillä itse kullakin on. Ei siinä auta muuta kuin alat rakentaa siltaa, minkä sä oot itse polttanut. Ja se vaatiikin nöyryyttä pienelle paikalle. Tunnustaa synti ja alkaa rakentamaan siltaa toisen luo. Siellä Johanneksen evankeliumin 15. luvussa, jakeessa 1. Mä lueikin sitä. Siinä puhutaan rakkaudesta. Juuri kun oli, että minä olen viinipuu ja oksa, mitä se hyödyttää, se tulisi kantaa hedelmää. Puhdistaa, oksaa. Sitä se on. Mulla on siunannut tämän vuoden puolella, joka on herätellyt minua, kun mä puhuin siitä nukkumisesta. Se on varmaan monen kohdalla ollut. Kun veli Antero Laukkanen, hänen kauttaan on meille tullut sanomaa seurakunnille. Ja kyllä se on ravistellut. Se on ravistellut minua. Se on varmaan sinuakin ravistellut. Ja kun mietin tässä näin, hänellä oli niin kuin teesi tällainen, jota mä niin kuin mietin aina. Jumalan johdatuksessa ihminen on parhaimmillaan. Siis Jumalan johdatuksessa. Saan kysyä omalla kohdallani, sinun kohdallani, oletko sinä tänään Jumalan johdatuksessa? Ellet ole, niin pyydä sitä, että sä saisit tulla Jumalan johdatuksi. Hän mielellään, se on se rukous. Hän kopistaa oveen, se on sydämesi oveen. Jotainkin maistiaisiahan me ollaan saatu, eikö vaan? Kokemusta siitä, että kun ollaan Jumalan johdatuksessa. Niin tulee semmoisia piirteitä itsestä, että ei tämä kyllä minusta vähäkään tullut. Jotakin kun sanoo. Oi, mitä mä sanoin oikein? Sitä ihmettelee ja ymmärtää, että se on Jumalan johdatusta. Ja saa huomataan, että vanha Jounikin, niin semmoisia, että hei, että musta tuntuu nyt, että meillä on ihan parhaimmillaan, niin kuin mitä joskus nuorena. Tämmöistäkin voi kokea, vanhempanakin. Ja Jumalan lähellä ihminen kukoistaa, se oli hänen niin kuin ajatuksensa. Muistatte, se oli jotenkin niin kuin näin. Tähän me rukoilemme, eikö tätä rukoilla meidän, se on me tässä meidän huoneessa. Joka, niin kuin mä toivon, että tämä saa olla särkyneiden majatalo, niin kuin siinä laulussa. Ja me tullaan tänne ihan niin, että meillä on hyvä tulla. Minun ei tarvitse niin kuin olla jotain muuta, mitä olen. Ei minun tarvitse niin kuin teeskennellä jotain muuta, sillä se on todella raskas rooli, että se on suurempi kuin joku
Kansallisteatterin suuri päärooli. Mä saan olla ja olla semmoisena, saa hoitoa Jumala. Suoraakin voi sitten toinen toisemme kautta. Toinen toisemme kautta. Mä ajattelin, että mä laulan tähän loppuun ennen kuin mä pikasen käyn rukoilemaan. Se laulu, jota en puhu tästä Kaarisillasta. Se on tehnyt sotien aikaan, kun Aale Tynni on tehnyt tämmöisen laulun. Se on semmoista aikaa, että paljon ihmisiä kuoli rintamalla. Ja se oli semmoiseen aikaan, mikä saattaa alkaa muistuttaa meidän aikaa, mitä nämä päivänä, kun sodat ympärillä. Tämä laulu kertoo meille jokaiselle. Joillakin on aivan erityinen tehtävä sillan rakentamista. Mä ajattelen vaikka pastoreita, joilla on oikein aivan erityinen paimenen virka niin kuin rakentaa siltaa seurakunnan niin jokaisen ihmisen luo. Ja Jumala sanoi, toisille annan toiset askareet, vaan sinulle lapseni tahdon, että Kaarisillan teet, sillä kaikilla ihmisillä on ikävä päällä maa. Ja Kaarisillalle tulevat, he ahdistuksissaan. Ja Kaarisillalle tulevat, he ahdistuksissaan. Tee silta, ylitse syvyyden, tee Kaarisilta tee, joka kunniaani loistaa. Ja valoa säteilee, joka kunniaani loistaa, ja valoa säteilee. Minä sanon, he tulevat raskain saapa, multa anturoin. Miten sillan kyllin kantava ja kirkkaan tehdä voi. Ettei tahra eikä särry jalat kulkijan, sitä ettei tahra eikä särry jalat kulkijan. Ja Jumala sanoi, vedellä ja kyynelillä vaan, sinun sydämesi on lujempi kuin vuorimalmit maan. Pane kappale silta arkkuun, niin saat sillan kantamaan. Pane kappale niiden sydämis, joita rakastat. He antavat kyllä anteeksi, jos sillan he antavat kyllä anteeksi, jos sillan rakennat. Tee silta Jumalan kunniaksi, Kaarisilta tee, joka syvyyden yli lakkaamatta valoa säteilee. Salpa surua luotasi, kun Kaarisillan teet. Ei mikään kimalla kauniimmin kuin puhtaat kyyneleet. Ei mikään kimalla kauniimmin kuin puhtaat.
Jeesus, me kiitetään sinun hyvyydestä, sinun rakkaudesta ja kiitetään, että sä teit ihmeitä meidän keskellämme ilman määrää. Kiitos, että olet tehnyt tässä huoneessa ihmeitä ja kiitos siitä, että mekin saamme olla oksastettuna. Mekin saamme olla kokemassa sitä, kun siltä nesteet lähtee öljypuusta, antaa voimaa, antaa uskallusta. Palvelutehtävä. Kiitos, että todella sinun me olemme saaneet päästä, Herra, sinun lapseksi, sinun opetuslapseksi. Kiitos, että meillä sinun veresi kautta, sen voimassa meillä on puhdistuminen. Me saamme laulaa niin kuin erässä laulussa, että kun on puhdas tunto, puhdas oma tunto. Kiitos, että sinä katsot meidän puoleemme tässä. Sinä näet meidän jokaisen tässä. Sinä olet meidät synnyttänyt ja Herra, lupaukset meille, että me pääsemme perille. Me pääsemme kirkkauteen kerran. Meillä on vielä matkaa vielä. Herra, rukoilemme sitä, että sinä meitä varustat. Me saisimme olla työmiehiä, työnaisia tekemässä ihmeitä sun kauttasi, Jeesus. Kiitos, että rakennat tätä seurakuntaa. Rakennat koko aika meidän kauttamme. Lisäät meidän joukkoon porukkaa, ihmisiä, armahdettuja, syntisiä. Siunaat meitä jokaista, meidän eri ikäisiä, noita lapsia ja niiden perheitä. Meillä on, Herra, tässä paljon kiitosasiaa, kiitos rukousta ja ylistystä ja rukousta vain sieltä syvällä sydämessä. Onko täällä joku, jolla on aivan sellainen esirukousaihe, että haluaa sen tässä yhteisesti kertoa, niin kuin me saamme yhdessä sen asian puolesta. Joo. Se, tähän on meillä historia siinä hommassa. Ja nyt vaan semmoinen vaihe kohta, että se on niin kuin tauolla, vai miten sanoisi. Mutta rukoillaan, että saadaan täältä varustusta nuorten pari, joka on tosi kova hätä. Herra, armahda nuoria ja rukoillaan, että sä annat siihen tehtävään ihmisiä. Ihmisiä, Jeesus. Ja kiitetään tuosta lapsityöstä ja kaikesta, mitä meillä tässä on niin hyvää. Kuule, kun me, Herra, hiljaa rukoilemme. Me rukoilemme, Herra, omaisuuskansasi puolesta. Herra, armahda Israelia. Armahda Jerusalemia. Siunataan omaisuuskansaasi. Siunataan palestinalaisia, arabeja. Herra, me rukoilemme ja siunaamme Ukrainaa ja Venäjää. Ja rukoillaan ja siunataan eduskuntaa. Rukoillaan, ettei tulisi semmoisia todella pahoja lakeja eduskunta säätäisi. Varjelles niistä. Katso, Herra, puoleemme. Laupetusi silmin niin kuin koko meidän Suomen kansa. Herätä meidät sun seuraajasi. Sillä tavalla joukolla näin.
että me voimme olla muuttamassa maailmaa, eikä niin, että maailma muuttaisi meitä. Armahdettua luterilaista kirkkoa ja lähetysjärjestöjä siinä. Meillä on paljon Jeesus, mutta kiitos, että saamme tässä yhtyä siunamaan Israelia ja saamme kiittää, että me saamme siunata, kun saamme kansaasi siunata, niin me tulemme itsekin siunatuiksi. Noustaanko ihan ylös ja siunataan Israelia. Herra, siunatkoon sinua, Israel, ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauha Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Totisesti aihetta kiittää ja ylistää Jumalaa. Lauletaan vielä toinen ylistyslaulu. Laulu numero 16 tästä laulun aikapuolelta. Ylistän Herraa.
Aamen. Olkaa siunatut. Siunausta tulevalle viikolle.